Elä hupsi. Joo, joo. Suona. No ei naapuria ilike kieltä. Mitä sille tuli, herra Jumala? Isse viskasi. Eikä ole viskanna. Ootko sinä älyssäsi? Mitenkä viisas sitä pitäisi olla? Otto tulee auttamaan nostetta se jaloille. Saatana kynnet irti! On se isä vietävä lääkäri. Minä istu tästä, kun tämä on minun tekemä pelto. No, alahan nousta nyt siitä. Myö viiä sinut väkisi. Tulukeihani potkaisen turpaa. Sinunko paska se oli, missä minä näin verta? Siitä on jo joku viikko. Mitä se paskasta puhuu? Mitä? Tuore paska koko saunan takana ja siinä verta. Minkä tahe sen pitää aina salata kaikki vaivat? Oma paska koko se on ollut. Eikä se ole ainut kerta. Sama se on talavella yhden kerran ulkohuoneessa paskakangin kupeessa. Oli niin pitkä pylymässä, että reijästä näkyy. Samalla tavalla verta ja limmoa. Kenenkäs se on? Itepähän tiedät, saatanan paska pylyvän vartija. Muuta huussialle asumaan, niin tiedät paremmin perisen rätinkiä pitteen. No, nousehan nyt siitä. Minä en lähde ennen kuin minä jää, jota sinä kestät jalonnas. Ja vielä lisää peltoa, tuommoinen kunttura. Uskosin nyt ja panisi pellot pakettiin. Haista perse sen pakettis kanssa.